Hei ja tervetuloa mukaan tähän webinaariin, jossa tarkoituksena on käsitellä vähän terveellisen ravitsemuksen tai ruokailun periaatteita ja antaa vähän vinkkejä sinne käytännön arkeen. Eli alkuun lyhyesti pieni esittely, kuka täällä juttelee. Eli tosiaan tervehdys kaikille. Mun nimi on Inka Valtakoski ja työskentelen Preveniassa terveysvalmentajana. Mun taustat on tuolla terveydenhuollon puolella ja siellä on tähän ravitsemukseen tutustunut ja hakenut siihen myös lisäkoulutuksia vähän tuolta ravintovalmentajakoulutuksen kautta. Mutta selkeä kiinnostuksen kohde tuossa myös aikaisemmassa työssä. Ja tarkoituksena tämän webinaarin avulla olisi käydä hieman läpi hyvän ravitsemuksen periaatteita ja käytäntöjä. Tarkoituksena olisi auttaa hahmottamaan niitä tärkeitä asioita, isoja kokonaisuuksia, joilla voi vaikuttaa siihen ruokailun laatuun ja vähän auttaa tarkastelemaan sitä omaa ruokailua. Ruokailuun ja ravitsemukseen liittyy monia näkökantoja ja yleensä siitä puhuttaessa tulee vahingossa sohasseeksi ampiaispesään. Sen vuoksi ehkä sanonkin tässä alkuun, että tässä esityksessä en halua ottaa kantaa mihinkään maidon tai viljan tai lihan käyttöön tai mennä kovin syvälle johonkin rasvojen sisältöihin. Yksilötasolla näistä löytyy varmasti paljon hyötyjä ja monia mielipiteitä, mutta tarkoituksena on kuitenkin tuoda esille yleisellä tasolla toimivat terveelliset ravitsemuksen pääperiaatteet, joista suurin osa hyötyy. Ja ehkä tosiaan niitä muutamia vinkkejä sitten, miten käytännössä voi pyrkiä sitä ruokailua muuttamaan ja laadullisesti parantamaan. Eli tosiaan tässäkin vähän viittaus siihen, että erilaiset trendit nostaa aika ajoin päätään ja kuuluu ja näkyy myös vahvasti, mikä aiheuttaa välillä hämmennystä. Näihin kannattaa suhtautua vähän kriittisesti. Yleensä semmoinen, mikä kuulostaa täysin uskomattomalta, niin monesti se myös on sitä. Kansalliset suositukset puolestaan on tehty sitten isommalle väestöryhmälle ohjenuoraksi ja edistämään terveyttä ruokailun avulla, ennaltaehkäisemään sairauksien syntyjä. Ja näin yksilötasolla varmasti löytyy eroja, mutta jos suurin osa meistä söisi edes lähes suositusten mukaan, niin silloin me oltaisiin hyvällä tiellä. Koska kuitenkin nämä perusperiaatteet on aika pysyviä ja vuodesta toiseen säilyy. No tähän alkuun haluaisin laittaa pienen testin. Eli ruokailu ja ruoan terveellisyys koostuu monista osista ja muodostaa yhdessä kokonaisuuden. Sen vuoksi minkään yhden ainokaisen ruoka-aineen demonisointi tai puolestaan tarkastelu ei ole kauhean hedelmällistä, koska se kokonaisuus ratkaisee. Sen vuoksi olisi hyvä tarkastella vähän omastakin ruokailusta useampaa osa-aluetta ja niiden toteutumista, jotta saadaan käsitystä vähän siitä kokonaisuudesta. Eli mieti siis näitä 10 kohtaa, miten nämä toteutuu omassa ruokailussa. Ja nämä 10 kohtaa on, eli syötkö kalaa 2-3 kertaa viikossa, käytätkö leivänpäällysrasvana margariinia tai näkyvänä rasvana oliiviöljyä tai rypsiöljyä. Tuleeko punaista lihaa tai muita lihavalmisteita käytettyä alle 500 grammaa viikossa? Miten sitten palkokasvit, tuleeko niitä käytettyä vähintään 3 kertaa viikossa? Tuleeko viljat runsaskuituisina? Käytätkö kasviksia noin 4 annosta vuorokaudessa? Entäs hedelmiä ja marjoja vähintään 3 annosta vuorokaudessa? Alkoholia enintään naiset 1 annos vuorokaudessa tai miehet enintään 2 annosta vuorokaudessa. Käytätkö maitotuotteita kohtuullisesti? Ja kohtuullisuudella tarkoitetaan esimerkiksi noin 3-5 desiä maitoa ja siihen 20 grammaa juustoa päälle. Tuleeko käytettyä pähkinöitä noin 30 grammaa vuorokaudessa ja siemeniä 1-3 ruokalusikallista vuorokaudessa? Kun mietit nämä kohdat ja huomaat, että näistä toteutuu kaikki 10, niin todennäköisesti ruokailus on terveyden näkövinkkelistä oikeinkin hyvällä mallilla.
Jos näistä toteutuu suurin osa ja vain muutama jää vähän vähemmälle, niin kyllä silloinkin ruokailu on todennäköisesti terveellisyyden kannalta ihan hyvällä mallilla. Mutta sitten jos huomaa, että useampia kohtia täältä jää puuttumaan, niin niihin kannattaa silloin ehkä kiinnittää huomiota. No sitten kun mennään sinne käytännön tasolle, niin mun mielestä tämä taulukko on aika informatiivinen ja helppo. Yleisellä tasolla jo näillä muutoksilla saadaan paljon hyvää aikaa. Kun pyritään lisäämään monipuolisesti kasvisten ja kalan käyttöä, vähentää alkoholin, suolan ja sokerin käyttöä ja niiden sisältävien valmisteiden käyttöä, pyritään löytämään lihalle vaihtoehtoja, vaihtamaan kuitupitoisempaan täysjyväviljaan, rasvatuotteet pehmeisiin kasvipohjaisiin rasvoihin, niin nämä on peruskansalaisille hyviä ja tasoltaan riittäviä terveyttä edistäviä muutoksia sen ruoan laadullisuuden sisältöön. Aina ei ole tarvetta ja hyvin harvoin on tarve mitata ja punnita ruokia tai lähteä laskemaan hiilihydraatteja ja proteiinien määriä. Suurimmalle osalle meistä peruskansalaisista riittää ihan tämä taso. Sitten jos puhutaan tavoitteellisesta treenaamisesta, vahvasti kehon muokkauksesta tai esimerkiksi jostakin sairauksista, niin tilanne voi vaatia vähän tarkempaa tarkastelua myös tämän ravitsemuksen osalta, mutta kuten sanottu, niin suurimmalle osalle tämä taso on aika hyvä. No miten nämä tarpeet saadaan sitten päivän mittaan täytettyä ja miten se onnistuu, ellei laske ja punnitse ja tarkkaan mieti? Suurimmalle osalle on tuttuu nämä kuviot, eli lautasmalli, ateriarytmi, ruokapyramiidi. Ja näillä on juuri pyritty helpottamaan sitä hahmottamisen vaikeutta. Se, että syödään säännöllisesti, ateriarytmin mukaisesti, ateriarytmin periaatteita noudattaen, käytetään lautasmallia yksittäisten aterioiden hahmottamisen apuna, niin silloin matka on jo hyvään suuntaan. Toi pyramiidi on siinä mielessä informatiivinen, että kuten toi pyramiidin laaja pohja näyttää, niin se laaja pohja ei ole turhan kasviksista, vaan niitä saa syödä runsaasti. Kun taas sitten sattumat, eli se herkkupiikki on siellä pyramiidin kärkenä hyvin pieni, eli niiden paikka on vaan silloin tällöin, eikä ne ole osa terveellistä ravitsemusta päivittäin. Eli näitä kannattaa hyödyntää ihan siellä arjen käytänteissä. No tähän mä olen listannut vähän hyvän ravitsemuksen pääperiaatteita. Eli se kannattaa muistaa, että periaatteessa kaikki on sallittua. Mikä yksittäinen ruoka tai ravintoaine ei ole paha tai esimerkiksi painohallinnan kannalta oleellinen, vaan kokonaisuus ratkaisee. Tässä on niitä pääkohtia hyvään ravitsemukseen. Ensimmäisenä nostaisin esiin sen, että pitää syödä. Niin painohallinnan kuin yleisen jaksamisen riittävän ravintoaineiden saannin turvaamiseksi tärkeintä on syödä. Ja se, että syödään säännöllisesti. Ateriarytmi on todella isossa roolissa. Se helpottaa paljon syömisen hallintaa ja vaikuttaa jaksamiseen päivän mittaan. Se, että syödään paljon kasviksia, mahdollisimman monipuolisesti, huolehditaan riittävästä nestetasapainosta, eli juodaan vettä päivän mittaan. Ja syömisen stressittömyys ja muutenkin se stressin hallinta on tärkeässä roolissa, uni ja jaksaminen myös. Ja sitten jos halutaan jostain vähentää, niin silloin voitaisiin miettiä sitä pyramidin huippua, eli niitä herkkuja, mistä voitaisiin lähteä vähentämään. No jos mennään vähän näihin pääperiaatteisiin syvemmälle, niin aloitetaan siitä ateriarytmistä. Ei ole vain yhtä ainoaa oikeaa ateriarytmiä, mutta se säännöllinen syöminen on tärkeää. Aterioista etenkin se aamupala ja lounas saa olla riittävän runsaat, että niillä jaksetaan päivää hyvin eteenpäin. Ja jos tuntuu, että säännöllisyys ja ateriarytmi on vaikea ylläpitää, niin silloin kannattaa miettiä ihan tätä ateriarunkoa. Eli sieltä löytyy ne
ateriat, aamupala, lounas ja päivällinen ja tarvittavat välipalat sinne väliin. Ja säännöllinen ateriarytmi helpottaa oleellisesti sitä syömisen hallintaa. Se pitää verensokerin mahdollisimman tasaisena, jaksaminen ei kärsi eikä se nälkä yllätä päivän mittaan jossain vaiheessa liian suureksi. Sen vuoksi tämä ateriarytmi on yksi hyvin tärkeä osa-alue. No, kuten tuossa jo vähän aikaisemmin mainitsin, niin ihan käytännön vinkkinä se riittävän runsas aamupala ja lounas auttaa jo hyvää alkua. Toinen juttu on välipalat, eli kannattaa varata välipaloja mukaan, jos jostain syystä tietää, että on kiirepäivä tulossa ja se ateriarytmi tai säännöllinen syöminen siinä päivän mittaan voi olla haastavaa, niin välipaloilla pystyy tasoittamaan sitten sitä tilannetta. Eli ne toimii hyvänä hätävarana. No, toisena isona kohtana tämä kasvisten määrä. Kasvisten määrällä ja niiden lisäämisellä voit helposti vaikuttaa siihen ruokailun laatuun, laadulliseen kokonaisuuteen. Pystyt vähentämään energiatiheyttä ja lisäämään ravintotiheyttä sekä vitamiineja ja kuitujen saantia. Kannattaa kokeilla mahdollisimman ennakkoluulottomasti ja monipuolisesti erilaisia kasviksia, lihankorvikkeita tai vastaavia tuotteita. Ja vähintään se puoli kiloa päivässä tarkoittaa 5-6 annosta, mutta toki enemmänkin saa olla. Varsinaista ylärajaa ei tässä asiassa olekaan. Ja se on tärkeää, että mahdollisimman ennakkoluulottomasti pyrkii kokeilemaan erilaisia, ettei sitten käy niin, että tämä kasvisten määrän lisääminen kyllä tapahtuu, mutta se onkin sitten hyvin yksipuoleista. Eli kannattaa hyödyntää vaikka pakasteita, tuorevihanneksia, kokeilla erilaisia vaihtoehtoja, joita rupeaa olemaan aika paljon tarjolla. Ja käytännön vinkkinä tähän kasvisten lisäämiseen on se, että välipaloina hedelmät on helppoja. Ne on luonnon oman pakkauksen pakattuja välipaloja ja niitä on helppo kuljettaa mukana. Eli niitä kannattaa suosia välipaloina ja siitä saa jo 1 annoksen sitten päivään helposti lisättyä. Toinen vinkki se, että huolehdi siitä, että jokaisella aterialla on jotain kasvispitoista mukana. Kannattaa miettiä muutama semmoinen helppotekoinen ruoka, johon tarvittavat ainekset löytyy aina kotoa. Ja se on semmoinen kiireisen päivän pelastus, jos aivot lyö tyhjää eikä tiedä, että mitä ruokaa rupeisi tekemään, niin sitten on se hätävaralista, josta löytyy hyvä vaihtoehto sille aterialle. Ja se, että se sisältää kasviksia. No, yksi periaate tuo nesteytys. Eli nesteytyksen tarve on yksilöllistä ja siihen vaikuttaa niin ikä kuin ympäristön lämpötila tai fyysinen aktiivisuus. Ravintosuosituksissa sanotaan, että juominen yleensä oman janon tunteen mukaan riittää, eli noin 1,5 nestettä ruoan sisältämän nesteen lisäksi olisi riittävä. Käytännössä on kuitenkin huomattu, että janon tunteen mukaan juominen on usein himpun verran liian vähän. Eli jaksamisen kannalta oleellista on tiedostaa, että vettä tulisi juoda päivän mittaan ja tämä tietoinen juominen yleensä on, niin päästään sitten riittävälle tasolle. Tässä on hyvä muistaa, että liioittelu ei ole tarpeen, eli vettä ei tarvitse litkiä useita litroja, kuten jossain vaiheessa oli muodissa, vaan esimerkiksi lasillinen vettä lisää aamupalalla tai lounaalla tai iltapäivän kahvitauolla riittää hyvin. Mutta kuitenkin se, että se olisi tietoista, eli pyrkii sen veden juomisen päivän mittaan tiedostamaan. Ja silloin ollaan riittävällä tasolla. Ja käytännön vinkkinä tähän juuri tämä, että jos tuntuu, että se juomapullo esimerkiksi työpisteen vieressä ei tunnu luontevalta, niin silloin voit lisätä sitä veden juomista päivään siten, että ottaa tietoisesti sen vesilasin, ylimääräisen vesilasin jollakin tauolla. Niin siinä tulee heti sitä tiedostamista siihen veden juomiseen lisää.
No sitten päästään tähän herkut, höttöhiilarit, mättöosioon, eli tosiaan siihen pyramidin korkeimpaan huippuun. Tämä on ryhmä, mistä kannattaa pyrkiä vähentämään. Yleensä höttöhiilareilla tarkoitetaan tai näillä herkuilla tarkoitetaan runsaasti sokeria sisältäviä tuotteita, jossa on paljon kaloreita, vähän mitään vitamiineja, suojaravintoaineita tai mitään muutakaan. Paljon rasvaa, paljon sokeria sisältävät tuotteet. Ja jos esimerkiksi mietitään painohallintaa, niin yleensä tämän ryhmän karsiminen on se oleellinen tekijä. En tarkoita sitä, että näiden asioiden tarvitsisi olla millään kieltolistalla, sillä kieltolista kannattaa pitää mahdollisimman tyhjänä. Silloin tällöin nämäkin on pieninä määrinä, niillä on oma aikansa ja paikkansa. Mutta se, että jokapäiväiseen ruokailuun tai isona määrinä, niin nämä ei ole ihan se paras mahdollinen asia. Helpoten karsit tätä ryhmää syömällä hyvin niin sanottua oikeaa ruokaa ja huolehtimalla siitä, että ateriarytmi pysyy kunnossa. Sillä tavalla pääsee monesti siihen, että myös huomaamatta näiden osuus siinä ruokavaliossa jää vähemmälle ja päästään siihen kohtuullistamiseenkin näissä asioissa. Ja tosiaan tuo alkoholin osuus myös tässä, eli paljon turhaa energiaa ja lisäksi alkoholin käyttöön liittyy myös monesti se, että silloin se syömisen hallinta on erilaista ja tulee niitä ylilyöntejä. Eli nämä on sellaiset asiat, missä kohtuullistaminen on järkevää. No mitä sitten pitää syödä ja kuinka paljon? Eli tässä kaaviossa on näytetty noin suunnilleen makro- ja energiaravintoaineiden tarve- ja saantisuositukset. Hiilihydraatteja suurin osa, rasvat on myös tärkeä energiaravintoaine, samoin proteiini. Mitä nämä sitten on ja monesti käytännössä mietitään, että mistä näitä saa ja miten pystyy havainnoimaan sen, että näitä tulee riittävästi oikeassa suhteessa. Eli hiilihydraatit on se tärkeä energianlähde. Niistä tärkeää on kiinnittää huomiota siihen laatuun, eli suositeltavaa on käyttää lähteenä esimerkiksi viljoista kuitupitoisia täysjyvätuotteita ja runsaasti kasviksia, koska ne vaikuttaa edullisesti siihen elimistön sokeri- ja rasva-aineenvaihduntaan. Proteiinit on taas puolestaan elimistön rakennusaineita, joilla on monia tärkeitä tehtäviä. Yksi ehkä ensimmäisenä mielletty on lihasmassan muodostaminen ja sen ylläpito. Lisäksi se toimii rakennusaineena, suojaravintoaineena ja antaa myös energiaa. Painonhallinnassa proteiinilla on paikkansa, koska se lisää sitä kylläisyyden tunnetta ja pitää nälän tunteen pitempään loitolla. Sen takia varmaan olet monesti törmännyt näihin, että proteiinia painonhallintakuvioissa paljon painotetaan. Mutta ihan perustavana asiana on sekin, että huomioi, että jokaisella aterialla on jokin proteiinin lähde. Eli siellä löytyy lihaa, kalaa, kanaa, jokin maitotuote, kananmuna tai kasviproteiinivalmiste, pähkinöitä, siemeniä, täysjyvävilja sisältää myös vähän proteiinia tai palkokasveita, niin edelleen. Eli käytännön tasolla se, että proteiinin saantisuositus täyttyy, niin riittää, että huomioi sen, että jokaisella aterialla on jokin proteiinin lähde. No rasvoista puhuttaessa puhutaan usein niin sanotusta kovista rasvoista, jotka koostuu tyydyttyneistä rasvahapoista. Näitä on yleensä eläinrasvoissa, esimerkiksi voi, juusto, rasvaset maitotuotteet, liha, makkara, leivonnaiset ynnä muut. Pehmeät rasvat koostuu kerta- ja monityydyttymättömistä rasvahapoista. Ja näitä kertatyydyttämättömiä rasvahappoja löytyy sekä eläin- että kasvikunnan rasvoista, mutta monityydyttymättömiä eniten kasviöljyistä. Näitä monityydyttymättömiä happoja elimistö ei pysty itse muodostamaan ja sen vuoksi
ne on välttämättömiä saada ravinnosta. Ja tämän takia onkin tärkeää huomioida, että se näkyvä rasva, mitä päivittäisessä käytössä on, niin olisi nimenomaan tämmöistä kasviöljypohjaista. Ja tuo suhde 1/3 kautta 2/3 on aika hyvä mittari. No käytännössä, jos tähän lopuksi vielä kokoaisi, että mitä käytännössä se tarkoittaa, että millä tavalla syöden me pystytään varmistamaan, että meidän ruokailu on laadullisesti hyvää ja me todennäköisesti ollaan siellä terveellisessä ravitsemuksessa ja saadaan ne saantisuosituksen mukaiset ravintoaineet. Eli se, että syödään säännöllisesti, se on yksi tärkeä kohta. Syödään mahdollisimman värikkäästi ja huolehditaan siitä, että jokaisella aterialla on jotain kasvispitoista, vihanneksia, juureksia, marjoja, hedelmä. Ja se, että yksittäiset ateriat koostetaan sitä, että siellä on runsaasti salaattia lautasella ja sen jälkeen lisätään vasta muu ruoka. Jokaisella aterialla olisi hyvä huomioida se proteiinin lähde. Ja lisäksi se veden juominen olisi hyvä pitää tietoisena. Yksilöllisen oman tarpeen mukaan noin 1–2 litraa vuorokaudessa. Käytetään vähärasvaisia maitotuotteita ja kohtuudella. Ja ehkä se, että keskitytään siihen kokonaisuuteen. Lähtökohtaisesti kaikki on sallittua, se kokonaisuus ratkaisee. Eli ei keskitytä mihinkään yksittäisiin ruoka-aineisiin tai tällaisiin, vaan keskitytään siihen kokonaisuuteen. Ja tuo stressittömyys, älä stressaa, se on yksi tärkeä periaate, jota kannattaa siinä omassa ravitsemuksessa myös tietyllä tasolla noudattaa. Mutta kiitos osallistumisesta ja toivottavasti tästä oli apua ja helpotusta sinne arkeen. Kiitos ja oikein mukavaa päivänjatkoa minun puolestani.